Tiedotusasiaa Tampereelta. Hei, nyt tiedotusasiaa. Tampereen seurakuntien ryhmätoiminta on tauolla 17. päivään tammikuuta asti. Meidän viittomakielinen seurakuntapiiri kokoontuu seuraavan kerran tiistaina 19. päivänä tammikuuta kello 16-18 mummon kammarilla Hämeenkatu 28. Tervetuloa mukaan. Seuraava viittomakielinen messu on Härmälän kirkossa, Talvitie 26. Sunnuntaina 31. päivänä tammikuuta kello 15. Tervetuloa. Hyvää ja siunattua joulua.